Se on Arska tässä, morjesta. Toivon kaikille katselijoille, niin mun kuin kaikkien muidenkin tubettajien striimeissä jatkossa ja videoissa, annetaan vaan kaikille hyvää peukutusta ja ollaan kaikkien kavereita. Unohdetaan se turha rollaus, kun kaikkihan me tiedetään se. Se ei johda mihinkään. Se on vaan turhaa energian hukkaamista, kaikenlaiset riidat ja muut. Otetaan kaikki ihmiset huomioon. Ollaan kaikki samasta lähtöpistestä. Ei kukaan ole parempi toista. Mutta tässä vaiheessa haluan toivottaa kaikille oikein hyvää ja rauhaisaa joulua. Pidetään itsestämme, toisistamme, läheisistämme, ihan kaikista hyvää huolta. Näin kaikille jää hyvä mieli ja hyvä fiilis. Se on tämän vuosi pikkuhiljaa saatu pakettiin. Tässä on loppuvuotta rapiat jäljellä ja päästään kohti uuteen vuoteen. Ja se tuo sitten tullessaan mitä tuo ja mennään eteenpäin voitollisilla mieliin ja hyvillä fiiliksillä. Ja tsempitän ihan teitä kaikkia. Ja iso kiitos kaikille, kun olet seurannut mun videoita ja striimejä. Niitä on kiireenkin takia vähemmän nyt tullutkin, kun on ollut kaikenlaista hommaa ja muuta, niin yritetään panostaa ja saada aikaa, niin tehdään taas johonkin rakoon niitäkin. Mutta ei muuta, kaikille hyvää joulua ja syökäähän kinkkua ja olkaa kiltti ja pukki tulee huomenna aatto. Se on morjens.